Oli Savotalla miestä oli monta, oli jätkää partaista ja oli parratonta. Rumarellumarillumarei, saha soi eikä huilattu ei. Helmeri kai kaikkein komeitaisi meistä olla, ja sitä paitsi sillä vielä säteili myös polla. Rumarellumarillumarei, Ritva meiltä se eukokseen vei. Ritva oli meidän nuori kämppäemäntämme, ja öisikin sen tytön kuva pyöri silmissämme. Rumarellumarillumarei, mutta hän ruma ollutkaan ei. Jätkä puhe liiaksi, jos tuntui kaihoisalle, niin Ritva nauroi. Painohan jo siitä jätkuskalle. Rumarellumarillumarei, tyhjä taskuista huolita ei. Muut jo siinä rauhoittuivat, mutta Helmerille Ritva oli tärkeä kuin lounasjohtajille. Helmeri jo näin, tuumi piti päin, kahden kesken nimittäin. Rahaa jos mä alan tehdä oikein tanakasti, joko lähet lirusilmä pappiloihin asti. Ritva se vastasi. Jos käy niin, kihloihin mentäisiin. Kului 3 päivää, niin sai kämppä elämyksen. Helmeri kun laatikosta purki lähetyksen. Tartui Home Life Team, sanoi kävi niin, että tätä tarvittiin. Joku tavas homelite, mikähän tuo onkaan? No tällä minä morsiamen itselleni vonkaan. Helmeri lausui ja Ritvaan hän katseloi veikeän. Niin monot suoriksi aamulla pantiin ja töihin me mentimme siis. Helmeri heilui ja Home Life se lauloi ja toiset ne tuumi voi hiis. Ruokailutauolla taisipa olla jo mutrussa toisten suu. Sillä se Helmerin Home Life se leikkasi puuta kuin juustoa juu. Meillä muillakin kun oliko ne sahat, mutta vertailun ollut ees aihetta ei. Helmerin Home Life se voiton vei. Amerikan rauta se korvessa hyrräs ja honkia kaatoi niin, että me moisella vauhdilla metsän loppuvan arveltiin. Niin meni viikkoja, kun tuli jälleen se hetki, kun tienestit saa. Helmeri lompsa se pullotti, jotta ei nähty liepulleempaa. Tuntui kuin muut töitä tehneet ei oiskaan, mut Helmeri nauroi vaan. Home Life se huokiasti teillekin pystyisi tonneja tienaamaan. Ei se leikkaa hei, putoamalla läpi puun se palkoille vei. Ritva kuulla sen sai, läskiä soosin hän leikkasi kai. Hiljaa vai lausi. Jos nyt joku voisi huttua hämmentää, vaikkapa Helmeri siltä, kun aikaa muuhunkin työhön jää. Niin tuli pälviä korvenkin keskeen ja lähtivät järven jäät. Eikös vain yhtenä sunnuntaina jo nähtykin uljaat häät. Ritvan vei Helmeri kirkolle ja sattuipa kerrankin, että hän kämpälle uskalsi jättää sen rakkaan Home Lifein. Ja seuraava talvi, kun korvessa kylvää taas luntansa valkeaa, niin meiltä muiltakin lompakko vissiin jo taatusti halkeaa. Ei enää Helmeri yksinään se ryllämään pääse kai, kun on joka miehellä kylsissään se kuuluisa Home Life.